paikalla on runsaasti kiinnostunutta yleisöä. Aloitan aavistuksen verran etuajassa, koska minulla on pyydetty esittämään siis pieni ohjelmaa, varsinkin kuumaton mainos, eli siis pieni selonteko siitä, mitä ensi maanantaina tapahtuu. Silloinhan ei ole Bulgakov-esitelmää, vaan silloin on Pyhäläisen kirjallisuuden seuran ja kustantajatus Oy Siltalan yhteishankkeen Dostojevski-aiheisen esseekokoelman julkistamistilaisuus. Ja koska siitä ei ole sen tarkempaa informaatiota ollut seuran jäsenille, niin parilla sanalla kerran. Siis kirja lähti syntymään toissakeväisen Dostojevski-luentosarjan pohjalta. Käytettiin ensisijaisesti sarjaan osallistuneiden luennoitsijoiden puoleen, jotka kaikki eivät ehtineet kirjoittaa alustuksia esseen muotoon tai jotain muita esteitä. Ja sitten heidän tilalleen hankittiin joitakin täydentäjiä. Ja mutta sarjaan kertyi kaiken kaikkiaan 13 kirjoittajaa, ja jotka käsittelevät Dostojevskiin liittyvää tematiikkaa erilaisilta kiinnostavilta puolilta. Ja tämä julkistamistilaisuus on sen luontoinen, että paikalla ovat lähes kaikki kirjoittajat ja kokenut radiotoimittaja ja venäläisen kirjallisuuden innokasarastaja Eeva Luotonen on lupautunut toimimaan illan vetäjänä siinä mielessä, että hän on tutustunut kirjan teksteihin etukäteen ja hän tulee esittämään kysymyksiä artikkelien kirjoittajille. Sitä ennen minä ja kustantaja Siltala kerroimme muutamalla sanalla siis tämän kirjan synnystä, että siis tällainen tässä mielessä monipuolinen ohjelma, ja tietenkin tilaisuuden tuodaan myös näitä kirjoja, joita niitä voi sitten siis täältä ostaa. Eli sellainen on ensi maanantain tilaisuus, ja tämän sarjan viimeinen ilta on sitten siis 13. päivä maaliskuuta 2. No niin, ja sitten siis illan aiheeseen. Mihail Bulgakovin maailmanmaine perustuu kokonaisuudessaan Saatana saapuu Moskovaan -romaaniin, näin voi sanoa, ja uskaltaisin arvella, että myös hänen maineensa kotimaassaan Venäjällä 1970-luvun lopusta eteenpäin on aika vahvasti painottunut siihen kiinnostukseen, jota tätä kirjaa kohtaan tunnetaan. Ja näin ollen jää helposti siis unohduksiin se asia, että elinaikanaan Bulgakov saavutti kuuluisuutta ja pysyi maineessa nimenomaan näytelmäkirjailija. Ja näin ollen on mitä suurimmassa määrin aiheellista, että yksi ilta omistetaan nimenomaan hänen draamatuotannolleen. Ensimmäinen puhuja on Marja Jänis, joka on opettanut venäjän kieltä, kirjallisuutta ja kulttuuria pääasiassa Joensuun yliopistossa ja sen filiaalissa Savonlinnassa, ja edistänyt monin tavoin suomalais-neuvostoliittolaista teatteriyhteistyötä. Omassa tutkimustyössään hän on keskittynyt nimenomaan venäläiseen teatteriin. Lisensiaattityössään hän käsitteli Majakovskin näytelmien esityksiä Sivolan Meijerhallin teatterissa, väitöskirjassaan taas Anton Chekhovin Kolmen sisaren eri suomennoksia. Lisäksi Jänis on suomentanut Sivolan Meijerhallin tekstikokoelman Teatterin lokakuu, laatinut Suomi-Venäjä-Suomi kääntämisen oppaan ja kirjoittanut yhdessä Pekka Pesosen kanssa venäläisen kirjallisuuden käännöksiä koskevat luvut 10 vuotta sitten julkaistuun suomennuskirjallisuuden historiaan. Ole hyvä. Voitko vaihtaa toiseen mikrofoniin, niin se kuuluu paremmin. Eikö se siinä ole? Täällä katsoo oikealla. Tää. Nyt kuulutaan. Kiitos. Me tosiaan Jukka Voutilaisen kanssa puhumme tänä iltana täällä Bulgakovin näytelmistä ja teatterista. Ja niin kuin Martti Alhava sanoi, niin olen tutkinut siis Neuvostoteatterin historiaa, erityisesti tällaista niin vasemmistolaista vallankumouksesta teatteria, Majakovskin ja Meijerhallin teatteria. Mutta samalla olen lukenut tietenkin myös muita
Tuomajan näytelmiä ja ihastunut kultaan. Bulgakov oli niin kuin Meyronin ja muiden neuvostovaltion puolelle asettuneiden kulttuurien tekijöiden tämmöinen poliittinen vastustaja. Mutta minun mielestäni Bulgakovin ja näiden vasemmistolaisten kutsuttujen teatterintekijöiden teatterinäkemyksissä oli paljon yhteistä. Ja nimenomaan vertaisin Meyronia ja Bulgakovia siinä, että heitä kumpaakin kiinnosti teatterin asema silloin, kun teatteri on ollut yhteiskunnallisesti ja taiteellisesti tärkeä. Ja luonnollisesti myös teatterin ja vallan suhde tällaisina aikoina. Ja näyttelijän työssä taas tämmöinen vähän groteski, liioitteleva ilmaisu, tämmöinen todellisuusilluusion rikkominen, eikä niin kuin todellisuusilluusion luominen. Ja musiikin ja näyttämön rakenteen merkityksellinen käyttö. Jos heidän näin henkilökohtaisista suhteista kerrotaan, niin Meyerholtz pyysi usean kertaa Bulgakovilta lupaa esittää hänen näytelmiä, mutta Bulgakov ei sitä antanut. Bulgakoville oli vastenmielistä se, että Meyerholtz antoi teatterinsa vallankumouksen ja kommunistisen ideologian käyttöön. Ja aika hauska kohtaus on Bulgakovin kertomuksessa kohtalokkaat munat, jossa on tällainen sitaatti, että kuuluisa ohjaaja Meyerholtz kuolee ohjatessaan klassista näytelmää avantgardistisessa hengessä. Suora sitetty on näin, että se on Meyerholtz vainajan teatteri, Meyerholtzin, joka tunnetusti kuoli vuonna 1927 Puskinin Boris Karloffin esityksessä, kun hän sai päähänsä näyttävät pudonneen trapetsilla temppuilevat alastomat pajarit. Tämä oli tällainen kuvaus, niin kuin ilkein piikki Meyerholtzin suuntaan. Mutta siitä ei ole mitään, että tosiaankin kun olen analysoinut tätä esitystä varten uudestaan Bulgakovin hurskastelijoiden salaliittoa, olen hiljaa mielessäni surrut sitä, ettei Meyerholtz sitä koskaan ohjannut. Toivottavasti tämä esitys antaa viitteitä siitä, miksi näin ajattelen. Tarkastelen aluksi ihan lyhyesti Bulgakovia teatterin suhdetta kronologisesti. Erotan siinä oikeastaan kolme vaihetta. Ensimmäinen olisi tällainen, jota olen nimennyt kohti teatteria. Toinen olisi teatterin viisivuotiskausi ja kolmas olisi Bulgakov teatterityöntekijänä. Aluksi tästä alusta. Tästä en paljon puhu, koska täällä on Bulgakovin elämästä kerrottu, mutta hänhän siis näytteli kotonaan, heidän kodissaan harrastettiin taiteita ja hän tunsi vetoa teatteriin. Ja kansalaissodan aikana Bulgakov sotilaslääkärinä siirtyi puna-armeijan mukana Vladikavkaziin, jäi sinne ja lopetti lääkärin uransa. Ja täällä hän kirjoitti ensimmäisen kertomuksensa, ohjasi ja kirjoitti näytelmiä. Sitten vuonna 1921 Bulgakov matkusti Moskovaan ja alkoi kirjoittaa juttuja lehtiin ja elätti sillä itsensä enemmän tai vähemmän. Hän sai mainetta ja tunnustusta erittäin hyvänä kirjoittajana, mutta ei suostunut mihinkään poliittisiin kannanottoihin. No, minkälaista oli Moskovan teatterielämä 1920-luvun alussa? Heti vallankumouksen jälkeen hän Pietarissa bolshevikit kutsuivat taiteentekijät tekemään yhteistyötä, mutta vain harvat vastasivat tähän kutsuun. Jos joku kuuluu Ben Hellmanin luennon tästä aiheesta, niin hän puhui tästä, miten taiteilija yritettiin saada mukaan bolshevikkien toimintaan. Ja teatterilaisista niihin harvoihin yhteistyöhaluisiin uuden johdon kanssa kuului vain Sevon Meyerholtz, joka julisti, että tarvitaan taiteen vallankumous. Tarvitaan taiteen vallankumous ja teatterin lokakuu. Tämä on tämä teatterin lokakuu. Kuva hänestä sellaisena. Tähän aikaan käytiin tiukkaa keskustelua siitä, pitääkö porvarillisen taiteen hävitä, kun porvarillinen yhteiskunta häviää. Ja riistosta vapautuneet ihmiset, niin kuin silloin sanottiin, luovat itse oman taiteensa. Vai onko niin, että ihmiskunnan parhaat perinteet, teatteri mukaan lukien, tulee saattaa näiden riistosta vapautuneiden ihmisten ilmoille ja ulottuville? Meidän kannatti ainakin aluksi tätä kulttuuriperinnön hävittämistä
Bulgakov ilman muuta ei osallistunut näihin keskusteluun, ilman muuta kannatti kulttuuriperinnön vaalimista. Ja samoin valistusasian kansainkomissaari Charski puolusti tätä kulttuuriperinnön suojelemista. Ja 1920-luvun alussa perinteiset kuuluisat venäläiset teatterit saivat valtionsuojeluksen ja muutamia niistä nimitettiin akateemisiksi, muun muassa Konstantin Stanislavskin johtama Moskovan taiteellinen teatteri. Stanislavskin teatteri oli kiertueella Euroopassa ja Yhdysvalloissa silloin, kun Venäjällä Neuvostoveneellä riehui kansalaisuutta. Ja Stanislavskihan kehitti oman näyttelijän työn teoriansa, jota käytetään tänäkin päivänä teatterikoulutuksessa ympäri maailmaa. Hänen teatterikäsityksen pohjana oli tällainen todellisuuden luonnollinen näyttämölle, näyttelijän työssä psykologinen realismi, luonnollisuus, uskottavuus. Sen ajan kuuluisasta venäläisestä teatterista, joka oli Aleksandr Tairovin johtama kokeellista teatteri-ilmaisua edustava kamariteatteri. Sekin oli ulkomailla 20-luvulla. Tairovin ohjaukset olivat visuaalisesti komeita, veistoksellisia, ja hän teki yhteistyötä avantgardististen kuvataiteilijoiden kanssa. Arvi Kivimaa, joka sitten oli Helsingin tai Suomen kansallisteatterin johtaja, ja silloin nuori teatterikriitikko julkaisi aikoinaan kirjan Helsinki, Pariisi, Moskova. Teatteria, kirjoja ja kirjailijoita. Ja siinä hän kirjoittaa, että nähtyään tämän Tairovin kamariteatterin vierailulla Pariisissa hän ihastui niin, että lähti Moskovaan sitä katsomaan. Ja hän ihmettelee, suora sitaatti, onko teatterille alkanut uusi elämä maassa, jossa ei ainakaan valtiollinen vapaus ole edistämässä taiteen vapautta. Tuolla 1920-luvun taidekentällä vasemmistolaiset nuoret taiteilijat ryhmittyvät leftiksi. Tarkoittaa Levi Frontiskusta, taiteen vasemmistorintama. Tässä on heidän lehtensä kansikuva. Levin ideana oli fiktiivisen taiteen vastaisuus. Kerronnan pohjana piti olla faktan ja tavoitteena oli hyöty. Taiteesta piti olla hyöty. Runoilija Vladimir Majakovski, elokuvaohjaaja Sergei Eisenstein olivat tunnettuja leffiläisiä. Meijerhelt ei ollut Lehtin jäsen, mutta hän jakoi Lehtin poliittiset ja esitykselliset ihanteet. Visuaalisena ihanteena oli konstruktivismi ja näyttämötoiminnan ihanteena biomekaniikka. Biomekaniikassa ajatuksena on, että teatterikappaleen merkityksiä ja tunteita ilmaistaan tällaisten harkittujen liikkeiden, etukäteen suunniteltujen liikkeiden avulla. Tällaisia olivat siis suurin piirtein ne teatterikentän eri vastakkaiset näkemykset 1920-luvulla. Mutta sitten 1921 me tiedämme, että Neuvostoliitossa alkoi NEP-kausi, eli tämä uusi talouspolitiikka, joka antoi osittaisen vapauden yksityisyrittäjäisyydelle. Ja teatterille se merkitsi sitä, että niiden oli hankittava lipputuloja, kun valtion tuki supistui. Teatteri joutui etsimään maksavaa yleisöä. Ja poliittinen taistelu näiden uudistajien ja perinteiden valvojen välillä johti hyvin vahvoihin rintamiin. Ja täytyy sanoa, että ei-poliittiset ammattiteatterit, vanhat perinteiset teatterit saavuttivat suuren suosion. 1920-luvun loppupuolella ne myös esittivät uusia neuvostonäytelmiä ja saivat niiden kautta uutta yleisöä. Toista vaihetta Bulgakovin elämässä kutsun teatterin viisi vai vuotiskaudeksi. Hänen elämänkertansa kirjoittaja Marietta Tsudakova on näin sitä nimennyt. Teatrannia Pitiljanta. Bulgakovin läpimurto moskovalaisena näytelmäkirjailijana tapahtui 1926, kun Moskovan taiteellinen teatteri esitti näytelmät Turbiinien päivä. Turbiin on siis tässä nimi, ei Turbiini. Bulgakov oli tehnyt sen dramatisoinnin romaanista Valkokaarti, joka oli ilmestynyt 1923 Rassia-nimisessä kirjallisessa aikakauslehdessä, mutta ei koskaan kirjana. Turbiinien
Päivien jälkeen hän kirjoitti useita näytelmiä, joita esitettiin Moskovan teattereissa ja muuallakin Neuvostoliitossa. Moskovan taiteellisen teatterin historiassa Turbiinien päivät -esitys on yksi sen suuria menestyksiä. Sen esittäminen kiellettiin tosin välillä, mutta sallittiin taas uudestaan ja kaiken kaikkiaan se pysyi ohjelmistossa kymmeniä vuosia. Se, että Turbiinien päivien sankari on valkokarvilainen, ei jäänyt Bulgakovin vastustajilta tietenkään huomaamatta. Mainittakoon, että tätä Turbiinien päiviä esitettiin myös Helsingissä, venäläisessä draamapiirissä, Ruskin dramatisti Kruzo 1930-luvulla. Venäläisten emigranttien lehdessä Journal Sadruzhestva sitä kehuttiin, sillä tapahtumat ovat, niin kuin sanotaan, tuttuja kaikille, sillä lähes kaikki olivat olleet valkokaartissa tai heillä oli yhteyksiä niihin, tai he tiesivät näistä sankarillisista yrityksistä puolustaa isänmaan vapautta ja kunniaa. Näin hyvin vahvasti tämä näytelmä täällä puhuttiin. Eleonora Joffe kirjassaan seikkailija Kirill Puskarjovista mainitsee, että kenraali Mannerheim olisi käynyt katsomassa tätä esitystä. Joffen mukaan se, että Mannerheim tuli katsomaan emigranttien harrastajateatterin esitystä Turbiinien päivistä, kertoo paljon Marsakan suhtautumisesta emigrantteihin ja ylipäänsä venäläiseen kulttuuriin. Samalla kun Bulgakovin näytelmät saivat paljon katsojia Neuvosto-Venäjällä tai Neuvostoliitossa, hänen lojaaliutensa Neuvostovallalle asetettiin kyseenalaiseksi ja toukokuussa 1926 hänen kodissaan tehtiin kotietsintä ja takavarikoitiin paljon kirjoituksia. Marietta Tsudakova arvelee, että tästä alkoi Bulgakovin uusi suhde valtaan. Toisaalta hänellä ei ollut enää mitään salattavaa ja toisaalta hän tiesi, että häntä voidaan painostaa tarkasti. Tässä on vielä kohtaus Turbiinien päivistä siellä Moskovan taiteellisessa teatterissa. 1920-luvun loppu oli siis näytelmien kirjoittamisen aika Bulgakoville. Zojan asunto -nimisen näytelmän ensi ilta oli Moskovassa Vahtankov-teatterissa. Zojan asunto on irvokas ja häijysatiiri siitä, mitä kaikkea pystyi nehkauden Moskovassa tekemään, oli tarkoitus tehdä rahaa. Sekä Zojan asunto että Turbiinien päivät saivat osakseen paljon kritiikkiä nimenomaan poliittisista syistä, mutta yleisö löysi ne. Zojan asuntoa esitettiin Moskovan lisäksi Leningradissa, Saratovissa, Tbilisissä, Donin Rostovissa, Riian venäläisessä teatterissa, Bakussa ja Sverdlovskissa. Ja 1930-luvulla sitä esitettiin myös Pariisissa. Se oli todella kansainvälinen. Tuonne ihan toiselle näytelmälle Purppura saari, Bagrovi Ostrov, kävi huonommin, sillä sen esittäminen kiellettiin, kun kamariteatteri oli saanut sen ensi-ilta kuntoon. Purppurasaaressa näyttelijä seuro esittää näytelmää, joka on naivin allegoria vallankumouksesta. Siinä kerrotaan, että näytelmä on siis kansalainen Jules Vernin näytelmän kenraaliharjoitus Gennadi Panfilovitsin teatterissa ja siihen kuuluu musiikkia, tulivuoren purkaus ja englantilaisia matrouseja. Näytelmän kirjoittaja tässä näytelmän sisällä, Demogatski, jännittää, pitääkö sensuuriviranomainen Sava Lukic tästä esityksestä. Jules Vernen hengessä kirjoitussa näytelmässä on alkuasukkaita ja englantilaisia merimiehiä, todellakin seikkailua, jännitystä ja romantiikkaa. Ja lopussa tapahtuu vallankumous, niin kuin asiaan kuuluu. Mutta sensuuriviranomainen näkee vain tämän viimeisen näytöksen, eikä anna näytelmälle esityslupaa. Siksi, että englantilaiset matruusit, jotka ovat työläisiä, eivät asetu valkuasukkaiden vallankumouksen puolelle. Näytelmä kokonaisuudessa on hyvin hauska teatterileikki, jossa pilkataan naiveja, vallankumousnäytelmiä ja sensuuria mielestelviä teatterintekijöitä. Katsoja, vaikka mä oon vaan lukenut sen, niin tiedän sen, että kun sitä lukee, niin siinä samaistuu kirjoittajan tuntemuksia, alkaa itsekin jännittää, että miten tässä nyt tälle näytelmälle käy. Mainioilla tanssi- ja musiikkikohtauksilla on naurettavat vallankumoukselliset nimet.
Mainittakoon, että hyvin samantapainen kohtaus on Vladimir Majakovskin pari vuotta myöhemmin kirjoittamassa näytelmässä Sauna, jonka Meyerhold ohjasi ja se esitettiin hänen teatterissaan. Sen lajityyppimääritelmä kuuluu draama, johon kuuluu ilotulitus ja sirkus. Siinäkin esitetään allegoriaa vallankumouksesta ja toivotaan, että sensuuriviranomainen antaisi esittämisluvan. Tässä on kuva siitä esityksestä. Bulgakovin Purppurasaaressa tässä Rouvi Ostrov, siinä on kuitenkin enemmän teatterin lumoa ja värikkyyttä kuin tässä Majakovskin ja Meyerholdin Saunassa, joka toki sai esittämisluvan, mutta ei yleisön suosiota. Tässä välillä Bulgakovin Pakonimistä näytelmä harjoiteltiin Moskovan teatterissa 1920-luvun lopussa. Sen kahdeksassa unenomaisessa kohtauksessa seurataan valkoemigranttien pakoa Neuvosto-Venäjältä kansalaisodan aikana, mutta se ei saanut koskaan esittämislupaa. 1920-luvun lopulla Neuvostoliiton kulttuurielämässä proletaarikirjailijoiden liitto, eli lyhennetty RAP, sai paljon poliittista valtaa, jota se myös käytti hyvin häikäilemättömästi. Rappilaiset hyökkäsivät kaikkia puolueeseen kuulumattomia taiteentekijöitä vastaan. Kuuntelin Tomi Huttusen esitelmää ja huomasin, että hän mainitsi, miten vuosi 1929 oli kulttuurityöntekijöille Neuvostovaltion siihenastisessa historiassa kaikkein raskain. Se koski myös Bulgakovia. Izvestia-lehdessä 1929 julkaistiin artikkeli, jossa kerrottiin, ettei Bulgakovin näytelmiä nähdä tällä näyteltökaudella. Sitaatti, kirjoittaja nimeltään Pikel, hyvin tekopyhästi hän sanoi, emme tällä halua sanoa, että Bulgakovin nimi olisi poistettu neuvostonäytelmäkirjailijoiden listasta. Bulgakov on lahjakas, mutta hänen kirjallinen tuotantonsa on yhteiskunnallisesti taantumuksellista. Tällaista Bulgakovia ei neuvostoteatteri tarvitse, ja laajat neuvostokansalaispiirit ovat useaan otteeseen vaatineet niiden poistamista ohjelmistosta. Tämä on hyvin tyypillistä rappilaista kielenkäyttöä. Tämä kirjoittaja Pieker päättää artikkelin mahtipontisesti. Taantumukselliset ja edistykselliset ryhmittävät teattereiden sisällä ovat taistelleet. Edistykselliset ovat nyt voittaneet. Samaan aikaan Bulgakov oli saanut valmiiksi ensimmäisen versionsa Molière-aiheisesta näytelmästä Kabbalas Vitos, joka on siis suomennettu ruskastelijoiden salaliitto. Ja hän kirjoitti veljelleen Pariisiin. Jos tämä näytelmä kuolee, minulla ei ole mitään pelastusta. Tiedostan ihan selvästi. Laivani uppoaa, vesi nousee kannelle, pitää vain uppua turvallisesti. Nimitys Bulgakov teatterityöntekijänä kuvaa mielestäni hyvin kolmatta vaihetta Bulgakovin elämässä. Sillä Bulgakovin laiva ei uponnut, toisin kuin hän kirjassaan veljelleen oli uumoinut. Maaliskuussa 30 Bulgakov kirjoitti kuuluisen kirjansa Stalinille, mä uskon, että täällä pidetyssä esityksessä on siitä kerrottu. Ja siinä hän siis pyytää lupaa joko lähteä maasta tai että hallitus osoittaa hänelle sellaisen työpaikan, missä hän voi tehdä sitä, mitä hän osaa. Kirjoittaa, ohjata, näytellä. Hän pitisi itseä hyvin voimakkaasti teatteri-ihmisen. Ja hän pyytää päästä Moskovan taiteellisen teatterin ohjaaja-apulaiseksi. Ja niin kuin tiedetään, Stalin soitti Stanislavskille Moskovan taiteelliseen teatteriin ja Bulgakov pääsi sinne, minne pyysi, eli Moskovan taiteelliseen teatteriin. 30-luvun alussa Bulgakov kirjoitti utopianäytelmiä Adam ja Eva, jolloin Zenstö ja Ivan Vasilevich, joita ei esitetty hänen elinaikanaan niitäkään. Mutta sekä siis dramatisointien tekijänä että näytelmäkirjailijana Bulgakov koki jatkuvasti epäonnistumisia, sillä myöskään hänen prosadramatisointiaan ei esitetty paria oikeusta lukuun ottamatta. Mä en ole löytänyt tästä ruskastelijoiden salaliitosta juurikaan Tavolian näytelmistä kuvia, niin mä jätän nyt aika pitkäksi aikaa tämän Moskovan taiteellisesta teatterista aika synkähköä kuvaamista. Kuitenkin.
Bulgakov siis oli teatterin työntekijä, teki työtä teatterissa, mutta ei tehnyt sitä, mitä olisi halunnut, eli kirjoittaa ja nähdä kirjoittamia näytelmiä teatterissa. Vuodesta 1933 lähtien järjestettiin Moskovassa niin sanottuja kansainvälisiä teatterifestivaaleja. Vieraina oli teatteritekijöitä monesta maasta, muun muassa Suomesta. Monet kävivät 30-luvun alussa Moskovassa katsomassa teatteria. Moskovan teatterimuseossa on englanninkielinen festivaali sitten nimi New Trends in Soviet Theatre. Siinä on juttuja lähes kaikista Moskovan johtavista teattereista ja ohjaajista. Ja siinä kuvataan sitten ranneita, mitä siinä sanotaan, että Moskovan taiteellinen teatteri on kehto, josta syntyi venäläisen teatterin suuri perhe. Ja Meyerhoffista kertovan artikkelin nimi on Biomehanika. Ja tätä artikkelia kuvittaa kuva Meyerhoffin teatterin uudisrakennuksesta, jota suunniteltiin pitkälti, joka ei koskaan valmistu. Bulgakovia ei festivaalivieraiden kommenteissa mainita, vaikka turbiinien päivät kuului festivaalivieraille tarjottuun ohjelmistoon. Bulgakovin tunnelmia hänen teatterin työntekijäkaudeltaan kuvaa hyvin hänen teatteriromaaninsa. Jotkut teistä olette lukeneet. Jonkinlainen viimeinen pisara, joka sai Bulgakovin sitten lopettamaan tämän suhteensa Moskovan taiteelliseen teatteriin, oli hänen Molière-aiheisen näytelmänsä kohtalo. Mutta tarkastelen nyt tätä näytelmää vähän ja sitten myöhemmin sen kohtaloa. Bulgakovin suhteesta Molièreen on kirjoitettu paljon. Hurskastelijoiden salaliitto oli hänen ensimmäinen tästä aiheesta kirjoittamansa teksti, mutta hän palasi Molièreen paljon sen jälkeenkin. Hän teki sovituksen näytelmästä porvari aatelismiehenä Polonius Rodin, käänsi saiturin ja kirjoitti Molière elämänkerran, joka on suomennettu nimellä Herra Molière. Tällä venäjänkielisen, siis näytöllä venäjänkielisessä nimessä oleva sana Kabbalah, niin sillä viitataan katolisen kirkon piirissä 1667-1666 vaikuttaneeseen vaikutusvaltaiseen yhteisöön. Siihen kuului sekä hengenmiehiä että maallikkoja. Se tunnus oli, raivataan tieltä pois kaikki paha ja edistetään kaikkea hyvää. Hieno tunnus. Järjestö harjoittikin hyväntekeväisyyttä vähäosaisten parissa, mutta raivatessaan pahaa se ei kaihtanut ei henkistä, ei fyysistä väkivaltaa. Molièren Tartuffe-näytelmän nimihenkilö kuuluu tähän Kabbala-järjestöön. Bulgakovilla oli oma käsityksensä Molièresta. Hän kyseenalaisti näkemyksen, joka Venäjällä oli vallalla, että Molière on sankari, merkittävä yhteiskunnallinen toimija. Myös Ranskassa 1910-luvulla vakiintui tietynlainen käsitys Molièresta. Louis Dulin ja Jacques Copeau esittivät Molièren värikkäänä ja määrätietoisena farssisankarina. Bulgakoville Molière oli ennen kaikkea teatteri-ihminen. Vaikkakin yhteiskunnallisissa suhteissaan ja asenteissaan sovinnainen, suhteessa yksinvaltiuteen hänellä ei ollut muuta mahdollisuutta. Bulgakov-tutkija Grubin vertaa kahta suurta näytelmäkirjailijaa, Shakespearea ja Molièreä, ja heidän asemansa suhteessa vallanpitäjiin, ja toteaa, että Shakespeare ei ollut riippuvainen kuningatar Elisabetista, mutta Molière oli Ludwig XIV. Molièren teatteri Palerua Jan on näytelmässä pieni veljeskunta, saareke, joka eli omien normiensa mukaan. Näytelmässä asettuvat vastakkain oikea näyttelijän työ ja kirkkomiesten hurskastelu, joka sekin on eräänlaista näyttelemistä. Vastakkaista on myös teatterin lumo, musiikki, valo ja näyttelijän rooliesityksen tekijänä ja hovin ja kirkon mahtikontinen pysähtynyt loisto. Näytelmässä on neljä näytöstä, joista ensimmäinen kuvaa Molièreä ja hänen teatterinsa kukoistusta ja seuraavat kolme sen vähittäistä tuhoa. Viimeisessä näytöksessä Molière kuolee näyttämölle esittäessään nimihenkilöä näytelmässä luulosairas. Niin kuin sanoin, että valitettavasti en onnistunut löytämään kuvia tästä esityksestä valmiiksi harjoitusta näytelmästä. Mutta luettunakin esimerkiksi hurskastelijoiden salaliiton näyttämökuvat
ovat vaikuttavia. Näytelmän alku ja loppu tapahtuvat Molièren Palais Royalin näyttämön takana. Mä suomensin siitä mielestä. Jos tässä saatte sellaisen kuvan tästä tekstistä, mä en rupea sitä lukemiseen, ettei tässä sitä lukea. Me näemme siis Molièren teatterin pukuhuoneesta käsi. Ja tätä näyttämön takaosaa peittää sitten teatterin oikea esirintä. Ja kun se avataan ensimmäisessä näytöksessä, esiin tulee tyhjä näyttämö, sillä teatteriesitys siinä on juuri, Tartuffen esitys on juuri päättynyt. Ja tälle tyhjälle näyttämölle Molière nousee lukemaan ylistysrunon kuninkaalle, kun hän on saanut kuninkaalta rahaa palkkioksi loistavasta esityksestä. Viimeisessä näytöksessä ollaan taas täällä teatterissa ja Molière nousee sille näyttämölle näyttämään luulosairasta ja kuolemaan. Ensimmäisessä näytöksessä Molière on todellakin valtansa kukkuloilla. Tartuffia esitetään, kuningas antaa rahaa ja Molière nousee näyttämölle lukemaan tämän runon. Lisäksi hän on onnellinen yksityiselämässään, sillä hän on menossa naimisiin 17-vuotiaan Armandan kanssa. Ensimmäiseen näytökseen sisältyy myös monia varoittavia juonia. Aineksia, niin kuin hyvän draaman kuuluu. Molière ottaa sydämestä, siis hän ei ole terve. Hän on läheistensä ympäröimä. Heitä ovat hänen palvelijansa Bouton ja teatteritapahtumien kirjaaja, nuori näyttelijä Lagrange sekä Madeleine, teatterin entinen tähtinäyttelijä ja Molièren nuoruuden rakastettu. Läheiset pelkäävät Molièren puolesta, joka tuntuu olevan hyvin äkkipikainen ja ajattelematon. Madeleine on itse tuonut nuoren Armandin, joka siis on menossa Molièren kanssa naimisiin, Molièren teatterin ja esitellyt hänet pikkusiskonaan. Mutta tähän sisältyy joku salaisuus ja hän varoittaa Molièren ehdottomasti rakkaussuhteesta nuoren Armandan. Mutta Molière on rakastunut ja haluaa uuden elämän, uuden alun elämänsä. Haluan elää vielä yhden aikakauden sinun kanssasi, hän vannoo Armandin. Ja sitten Madeleine kertoo näille muille, että Armand on ehkä hänen ja Molièren tytär. Tämä teatterin kirjuri Lagrange sanoo sen hiljaa ääneen ja aikoo kirjoittaa päiväkirjan, mutta piirtääkin siihen vain mustan ristin. Näytelmän loput kolme näytöstä tapahtuvat noin 10 vuoden kuluttua. Molière on vanhentunut, harmaa ja sairas. Näissä näytöksissä toimintaa ohjaavat hurskastelijoiden salaliiton jäsenet Pariisin arkkipiispan johdolla. Kuningas Ludwig antautuu salaliittolaisten vallalle vaiheittain. Kun arkkipiispa ensimmäisen kerran tulee valittamaan kuninkaalle valittamaan Molièresta ja Tartuffesta, kuningas puolustaa Molièreä. Ja Molière tulee häntä tapaamaan. Ja kuningas jakaa hänen kanssaan aterian ja suosion osoituksena pyytää vielä, että Molière saattaisi hänet nukkumaan. Tässä on hyvin mainekohtaus siitä, minkälaista on saattaa kuningasta nukkumaan yläkertaan. Ja miten Molière tässäkin tuntuu olevan se vielä vahvuutta. Minua ette koske arkkipiispa. Väkisinkin kahden johtajan, kuninkaan ja teatterijohtaja Molièren tilanne rinnastui. Ludwig on itsevaltias ja yksinäinen, hänellä on pysyvänä seuralaisena vain narri. Molièreä ympäröi teatterin väki, ja vaikka tunteet kuohahtelevat ja salaisuuksia paljastetaan, teatterilaiset välittävät toisistaan. Pieni Palais Royal teatteri on sen jäsenten koti. Teatteriyhteisö on perhe, ja sitä näivertävät samat ohjelmat kuin mitä tahansa perhe. Tutkija Anatoli Smeljanski, joka on kirjoittanut Bulgakovin elämässä Moskovan taiteellisessa teatterissa, vertaa Tšehovin ja Bulgakovin käsitystä kodista, siis koti tämmöistä käsitteen. Tšehoville koti tai maatila on suljettu tila, se kahvitsee ihmistä. Maatilan takia Vanjainossa Sonja ja Voinitski kärsivät. Kolmessa sisarissa Natassa valtaa sisarten kodin, eikä kukaan oikeasti asetu häntä vastustamaan. Kirsikkatarhassa koti menetetään ja kirsikkapuut hakataan, eikä sillekään oikeasti etsitä vaihtoehtoa. Bulgakoville koti on turvapaikka, luovuuden lähde. Se näkyy erityisesti Turbiinien päivät näytelmässä.
Se on paikka täynnä sukkeluksia, fantasiaa, kanssakäymistä ja paikka, jossa kaikki kodin jäsenet välittävät toisistaan. Varsinkin turbiinien päivässä, kun se maassa kuvaa kotia hyvin kaoottisessa ympäristössä, niin kotiin liittyvät toistuvasti mainitut esineet, vihreä varjostin ja kermanväriset ikkunaverkot. Moliäärässä teatterikotiin kuuluvat pukuhuoneet, näyttämöasut, joista puhutaan ja riidellään, vahakynttilät, teatterin rekvisiittä, kuten pyssyt ja miekat, jotka tuotteiden kohtaessa vedetään esiin, mutta joilla ei tehdä pahaa toisille. Salaliiton priimusmoottor on Pariisin arkkipiispa. Hän kokoaa salaliittolaiset kirkon kellarin. Näyttämökuva on vaikuttava. Arkkipiispa ottaa myös asemansa käyttöön Molière jahdatessaan. Salaliittolaisten kellarista toiminta siirtyy kirkkoon, jossa Madame, entinen Molièren tähtinäyttelijä rakastettu, rivittäytyy. Hän on tullut uskovaiseksi jätettyä teatteriin. Arkkipiispa on lukenut tietonsa epäilyyn, että Armand, Molièren nuori vaimo, saattaa olla Madeleinen ja Molièren tytär. Arkkipiispa kiristää Madeleinen ripillä ja saa tämän tunnustamaan, ettei hän tiedä, onko Armand Molièren vai hänen toisen nuoren rakkautensa ja hänen tyttärensä. Kun Madeleine ripittäytyy arkkipiispalle, kurus pauhaavat, ikään kuin salakuuntelevat ja kommentoivat Madeleinen tunnustuksia. Tässä on pieni katkelma, tässä ei ole kaikkia tekstiä, mutta nämä kurkujen rooli tässä tulee musta hyvin. Kuvaa sitä, miten Bulgakov hyvin taitavasti käytti ääntä, musiikki, äänitehosteita kaikissa näyttelmissä hyväksi. No tästä Madeleinen tunnustuksesta alkaa Molièren tuho. Madeleine kuolee, Armanda jättää hänet ja kuningas on evännyt suojeluksensa. Näytelmän lopussa ollaan taas Molièren teatterissa. On väliaika ja katsomusta kuuluu hälinää. Näyttelijä täällä tulee sanomaan, että väliaikaa ei voi pitkittää. Molière, joka tietää, että hänen on tämän esityksen jälkeen pakko poistua Ranskasta tai hänelle käy huonosti. Hän toteaa kuitenkin, ei hän niin voi tehdä, että aloittaa ja jättää kesken viimeisen esityksensä. Ja tässä on sitten, mitä tapahtuu. Jossa näkyy tämän teatterimiehen, hän riisuu tämän halattinsa tai autakkinsa. Ja hän muuttuu hetkessä kiipeä käsittämättömän keveästi sängylle, vetää peiton päälleen ja sanoo, antaa tulla. Ja sitten sitä näytelmää esitetään vähän aikaa ja sen jälkeen hän yhtäkkiä kaatuu näyttelylle ja kuolee. Yleisö huutaa rahoja takaisin ja kirjailija ja näyttelijät yrittävät hiljalta katsomaan, mutta väkeä yrittää näyttelijälle. Ja tässä on näytelmän loppu, kun tämä teatterin Kirby Lagrange sytyttää vihreän lampun. Bulgakovilla on aina vihreitä lampuja ja kirjoittaa sitten siitä, että Molière esittäessään kaatui näyttelylle vääjäämätön kuolema anasti hänet ilman, että hän olisi ehtinyt ripittäytyä vai sen aikaan tärkeää. Ja mikä olisi syy? Kuninkaan epäsuosio vai musta kapala kohtalo, Lagrange päättelee. Sitten ihan lyhyesti kerron ruskastelujen salaliiton kohtalosta 1930-luvun jälkipuolella Moskovassa. Ja siitä mulla ei ollut kuvia, mutta mä löysin tämmöisen aika netistä aika uuden julisteen yhdestä tämän näytelmän esityksestä. Ja ajattelin, että jätän sen tähän päälle lopun ajaksi. Tätä näytelmää siis alettiin, tätä moniarvoista näytelmää alettiin harjoitella sekä Leningradin suuressa draamateatterissa että Moskovan taiteellisessa teatterissa. Leningradissa harjoitusten keskeyttämiseen johti poliittisesti vahvoissa asemissa olleen kirjailija Sevon Vishnevskin myrkyllinen arviointi, miksi käyttää voimia ja aikaa näytelmään Molièrestä, kun meillä on oikea Molière. Vai onko Bulgakov kasvanut Molièren ohi ja avannut uusia ominaisuuksia? Osannut tulkita marksilaisittain muinaisaikojen muistoja.
Taiteellisessa teatterissa sitä alettiin harjoitella 32 ja aluksi ensi ilta oli määrätty vuodelle 33. Näytelmän nimi vaihdettiin Molièreksi jo heti harjoitusten alkuvaiheessa. Näytelmän harjoitukset pitkistyivät ja mutkistuivat. Alkuperäinen näyttelijäkaarti vaihtui, Stanislavski sairastui, oli ulkomailla hoidossa ja palasi Moskovaan vasta 1934. Molière alkoi silloin kirjoittaa tätä, Bulgakov alkoi kirjoittaa Molière-aiheesta elämäkertaa kirjasarjaan Merkittävien ihmisten elämä, siis Zamichatelich Ludei. Maaliskuussa hän kirjoittaa veljelleen Pariisiin. En enää muista kuinka pitkään näytelmän kirjoittamisen alusta lähtien olen asunut tarunomaisessa 1600-luvun Pariisissa. Jos kohtalo johdattaa sinut Richelieun ja Molièren kulmille, muistan minua. Ja Jean-Baptiste Molièrelle kerro minulta terveistä. Mutta tämäkään kirja, siis Molièren elämäkerta, ei ilmestynyt Bulgakovin elinaikana. Bulgakovin Molièren elämäkerta ja näytelmä ovat hyvin erilaisia. Näytelmässä Molièren ja vallanpitäjien suhteet esitetään paljon dramaattisemmin kuin elämäkerrassa. Bulgakov ilman muuta projisoi näytelmän omasuhteensa valtaan, suhteensa valtaan, ja eikä tämä tietenkään jäänyt sensuurilta huomaamatta. Kun Stanislavski oli palannut ulkomailta, harjoitukset alkoivat uudelleen. Ohjaaja vaihtui ja valmis esitys esitettiin Stanislavskin asunnossa hänen palattuaan. Stanislavski ei pitänyt siitä ja arvosteli sitä. Olisi tärkeää, että aistisin väärin ymmärretön Neron, joka on poljettu ja kuolemassa. Bulgakov yrittää muuttaa näytelmää, mutta itse kestä niitä korjauksia. Ja kirjoittaa Stanislavskille, ettei hän suostu niihin, koska olen vakuuttunut siitä, että pöytäkirjan vaatimat muutokset salaliittokohtaukseen, samoin kuin aikaisemmin vaaditut tekstimuutokset muihin näytöksiin, vievät pohjan pois taideteokseltani ja tekevät siitä toisen näytelmän, jota en voi kirjoittaa, koska en hyväksy sen lähtökohtia. Bulgakov määrittelee, että hän halusi näytelmällään näyttää, miten nerokas kirjailija oli riippuvainen mitättömistä vallanpitäjistä, tyhjänpäiväisestä kuninkaasta ja hänet helposti valtaan saattaneista salaliittolaisista, eikä luoda väärinymmärrettä Neron sankarista tarinaa. Ja hän korosti, että näytelmä ei ole historiallinen, vaan romanttinen draama. Stanislavski yritti sen jälkeen ohjauksessaan saada esitykseen haluamansa painotukset, mutta ei siinä onnistunut. Uudessa näyttämöllepanossa panostetaan historiallisiin detaljeihin, aurinko kuninkaan ovissa hehkuu kunta ja rokani. Aika oli muuttunut, nyt tehtiin komeita ja mahtipontisia näytelmiä ja elokuvia suurmiehistä. Tämä ei sopinut yhteen sen kanssa, miten Bulgakov oli Molière kuvannut. Bulgakov-tutkija Sokolov toteaa, että sekä teema eli taiteilijan ja valtaa pitävien suhde, että juoni, mahdollisuus, että Molière olisi todella nainut tyttärensä, olivat mahdottomia 1930-luvun jälkipuolen neuvostoteatterin tekopyhässä ilmapiirissä. Näytelmä kuitenkin esitettiin 7 kertaa, mutta Bulgakov ei ollut tyytyväinen tähän esitykseen. Te varmaan tiedätte, että Bulgakovin elämästä me tiedämme ennen kaikkea hänen kolmannen vaimonsa Jelena Sergeevnan päinkirjojen valossa, ja luen nyt sitaatin, mitä hän kirjoitti tästä ensimmäisestä, tai siis Moskovan taiteellisen teatterin esityksen vaikutelmista. Tämä on siis Jelena Sergeevnan päiväkirjasta. Molièren ensi-ilta oli ja meni, kuinka monta vuotta sitä odotettiinkaan. Merkkihenkilöt silakoivat yleisön, kuten Molière asian ilmaisee. Sitä paitsi yleisö oli valikoitunut, oli liuta professoreita, tohtoreita, näyttelijöitä ja kirjailijoita. Menestys oli valtava. Kulisseista laskettiin esirupun nousseen 22 kertaa. Kirjailija haluttiin välttämättä lavalle. Näytännön jälkeen se me odottaa Mihail Afanasievitsiä ja häntä pidäteltiin kulisseissa. Yksi yleisöstä tuli ylistämään näytelmää ja oli kysynyt häneltä, Bulgakoville kysynyt häneltä, mahtaako neuvostoliittolainen ymmärtää sitä, sopiikohan se neuvostoliittolaiselle. Pari päivää myöhemmin kirjoitti päiväkirjansa Pravda, julkaisi nimettömän artikkelin, jonka otsikkona oli ulkoista loistoa ja valheellista sisältöä. Luettamme sen, Mihail Afanasievits sanoi, se oli Molièren loppu ja se oli Ivan Vasilievitsin loppu. Lähdimme päivällä käymään teatterissa.
Moliar oli poistettu ohjelmistosta. Se ei mene edes huomenna. Näin murheellisesti siinä kävi sitten. Tämä oli kova aikaa neuvostoliittotaiteilijoille. Anatolis Melianski kirjoittaa, että Bulgakovin Moliarin kieltäminen pian Shostakovitsin oopperan, joka nyt on siis se, mikä menee täällä se, Selski Kihlakon Lady Macbeth, niin sitä esitettiin vielä Moskovassa tuohon aikaan nimellä Katerina Izmailovna. Se kuului muun muassa näiden Moskovan kansainvälisten teatterifestivaalien ohjelmistoon. Mutta tämän oopperan murskaamisen jälkeen Moliarin kieltäminen oli siis alkua, niin kuin Smeljanski sanoi, ristiretkelle formalismia vastaan. Ja kirjailija ja toimittaja Ilja Ehrenborg muistelee, kuvaa hyvin tätä prosessia. Musiikista oli helppo siirtyä kirjallisuuteen, kuvataiteeseen, teatteriin ja filmiin. Kriitikot vaativat yksinkertaisuutta ja kansanomaisuutta. Alkoi formalismia, vasemmistolaisia rujouksia ja luonnottomuuksia vastaan suunnattu kampanja. Sillä annettiin paljon tilaa ja sitä käytiin raivokkaasti. Teatteriväen kokouksissa haukuttiin Tairovia ja erityisesti Meijerholmia. Filmiväki kävi Dovzhenkon ja Eisensteinin kimppuun. Luulin, että väittely oli vasta alkanut, kun se jo loppui. Se korvattiin sadoilla kokouksilla, joihin ehdottomasti kuuluivat taiteilijoiden omat tunnustukset formalistisista erehdyksistä. Lupaukset muuttua yksinkertaisiksi ja ymmärrettäviksi. Bulgakov jätti tuohon aikaan hatin. Hän palkautui librettistisesti Bolsho-teatteriin ja kirjoitti joitakin näytelmiä, kuten Don Quixote dramatisoinnin Vahtonkoteatterille, joka tosin esitettiin vasta hänen kuolemansa jälkeen vuonna 1941. Ja Puskin aiheisen näytelmän Pasliniiri viimeiset päivät, joka myös esitettiin Bulgakovin kuoleman jälkeen 1943. Ja te tiedätte, että Bulgakov teki myös sopimuksen Stalinia käsittelevän näytelmän Batumin kirjoittamisesta Moskovan taiteelliseen teatteriin, ja sehän sai esitysluvan, mutta sen harjoitukset keskeytettiin. Vielä lopuksi sanoin tästä Bulgakov ja Meijerholm -suhteesta, joka minua on aina kiinnostanut. Niin kuin kerroin, niin Bulgakov irvaili Meijerholmia kertomuksissaan siitä, miten hän mukaan oli kuollut, kun alastomat pajarit putosivat rapettilaisen päähänsä. Tätä kertomusta Kohtalokkaat munat ei tietenkään julkaistu Neuvostoliitossa, mutta Majakovskin ja Bulgakovin suhteita tutkinut Miron Petrovski on sitä mieltä, että Majakovski luki sen Amerikan matkallaan, sillä kertomus oli julkaistu venäjänkielisenä Yhdysvalloissa. Ja Majakovskin Meijerholmin teatterissa esitetyssä näytelmässä Lude isketään takaisin. Fantasiakohtauksessa, jossa eletään kommunistisessa yhteiskunnassa 1979, luetellaan sanoja, joita ei enää käytetä, kuten Hubli, Schwingeli, Bagiema, Boheemi ja Bulgakov. Kuten Ehrenburgin muistelmissa sanotaan, Pravdan ensimmäistä hyökkäystä formalismia vastaan seurasivat sadat kokoukset, joissa taiteilijat tunnustivat formalistiset erehdyksensä ja lupasivat muuttua yksinkertaisiksi ja ymmärrettäviksi. Tällainen esimerkki oli myös Meijerholmin puhe Meijerholm-tilaisuutta vastaan, ja tämä Meijerholm-tilaisuus venäjäksi Meijerholm-tovshina, se on sellainen sana, jota aina käytetään jonkun kirjailijan tuotannon niin kuin negatiivisten piirteiden kuvaamiseksi. Ja sillä tavalla arvosteltiin Meijerholmia. Ja tässä puheessa hän arvostelee itseään ja mainitsee esimerkkejä niin sanotusta Meijerholmilaisuudesta muiden ohjauksista, ja yksi niistä Molière. Meijerholm sanoo, että hän näkee monissa kohtauksissa, väreissä, henkilön luonnehdinnoissa ja elämäntarinoissa omien poikkeamien, joka on siis poikkeaminen hyvältä linjalta, niitä pahimpia aikoja. Keväällä 1936 Meijerholm esiintyi toisessa kokouksessa ja arvosteli satiiriteatteria, jonne oli päästetty sellaisten kirjailijoiden teoksia, joiden näytelmiä ei Neuvostoteatterissa pitäisi esittää, kuten Bulgakovin aika kova hyökkäys. Tämä arvostelu julkaistiin teatterin dramaturgialehdessä ja Bulgakoville se oli raskas iske. Voidaan arvella, että tässä Meijerholm yritti pelastaa oman nahkansa oman teatterin. Mutta tämä kommentti tietysti pilasi lopullisesti Bulgakovin todistuskohtelijat, mutta kohteliaat suhteet.
Meillä oli teatteri suunnittelin sitten joulukuussa 1937 ja hänen Jelena Sergeyevna kirjoittaa päiväkirjaan, ettei Bulgakov ilmaisu surua teatterin sulkemisesta, vaikkakin sanoi, että kumpa Meyerholille ei tapahtuisi mitään pahaa. No, Meyerhold vangittiin kesällä 1939 ja teloitettiin 1940 alussa. Bulgakov kuoli kotonaan sairauteen kevät talvella samana vuonna. Mielestäni tämä nimitys hurskastelijoiden salaliitto sopii hyvin Bulgakovin teatterisuhteen nimeksi. Ja kuvauksiksi Neuvostoteatterista, erityisesti 1930-luvulla. Kiitos. Kiitoksia Maria ja tapamme mukaisesti. Otamme tähän toisen avustajan heti perään ja sen jälkeen kysymyksiä voidaan esittää molemmille ja keskustella. Minulla toinen esiintyjä on Jukka Voutilainen. Jukka on ammattimiehenkäyttäjä näyttelijä, jos olen oikein ymmärtänyt, toiminut näyttelijänä vuodesta 1970 alkaen. Ensin pienemmillä paikkakunnilla ja 85 vuodesta eteenpäin Helsingissä. Ja yhden oppivuoden hän on viettänyt Moskovassa 70-luvun lopulla. Kun pyysin Jukalta CV-tietoja, huomasin hänen tehneen vuosien varrella, jos jotakin. Hän on myös sovittanut radiolle ja osittain ohjannut lähinnä venäläisiä klassikoita, kuten Gogolia ja Ostrovskia, mutta myös esimerkiksi Terry Pratchettin Viikatemiehen sekä Samuli Paloharjua. Hän on tehnyt myös äänitöitä ja erityisen mieluisesti häntä on luonnollisesti käytetty sellaisten teosten lukijana, joissa esiintyy venäläisiä nimiä. Näytteleminen lienee kuitenkin Jukan keskeinen kutsumus. Jos aivan vähän provosoitte, voitte saada nähdäksenne esimerkiksi herkullisen 10 sekunnin mittaisen sketsin siitä, miten Martti Talvela aikoinaan Savonlinnassa ahtautui hänen asuntovaunuunsa saadakseen kuunnella Mussorgskin Hvatšinan esitystä, jonka jälkeen hän kehui itseään ja haukkui venäläisen esitteen. Koska se ei kuitenkaan kuulu illan aiheeseen, ehdotan, että provosoitte häntä sitten tuolla ulkoven ruhkulla ja nyt asiaan. Ole hyvä. Iltaa mielenkiintoista olla ensimmäistä kertaa tällä vuonna, ja todennäköisesti viimeistä. Mihail Bulgakovin 5 ensimmäistä näytelmää esitettiin Vladikavkazin ensimmäisessä neuvostoteatterissa näytäntövuonna 1920-21. Vain viimeisestä siellä kirjoitetusta näytelmästä Sinun ja mulli, mullakin pojat, on jossain arkistossa niin sanottu kuiskaajan kappale. Muista voisi mainita nelinäytöksessä draaman Brat ja Turbini, Turbinin veljekset, koska nimi alkaa tulla myöhemmin tutuksi. Tammikuussa 25 Bulgakov aloitti itsekseen Rassia-aikakauslehdessä ilmestyneiden romaaninsa Vaakko Kartin ensimmäisten osien muokkaamisen näytelmäksi. Huhtikuun 3. Bulgakov sai kirjeen taiteellisen teatterin ohjaajalta Boris Berezovilta. Hän ehdotti romaanin julkaistujen osien dramatisoimista. Ensimmäinen näytelmäversio oli valmis elokuussa 25. Taiteellisen teatterin dramaturgin Pavel Markovin muistelmien mukaan ensimmäinen versio ei ollut oikeastaan edes näytelmä. Tämä teatterin romaani Misha Pani näki tekstimassa läpi suuren lahjakkuuden ja Pavelin ikusta alettiin työstää näytelmää Valkokaartin. Bulgakov ymmärsi muutosten tarpeellisuuden. Hän oli päässyt mielestään maan arvostuimpaan teatteriin ja tiesi saavansa korvaamatonta oppia. Teatteri taas tarvitsi kipeästi uusia, uutta aikaa kuvaavia näytelmiä. Teatterin taiteellinen neuvosto oli sitä mieltä, että näytelmä voitiin esittää vasta seuraavalla kaudella ja silloinkin pienellä näyttämällä. Bulgakov ilmoitti lokakuussa 25, että hän suostuu muutosteihin ainoastaan sillä ehdolla, että Valkokaarti esitetään suurella näyttämällä ja kuluvalla sesongilla. Teatteri suostui. Valistusasiain kansankomissaari Anatoli Lunacharski piti Valkokaartin näytelmää hämmästyttävän lahjattomana ja uskomattoman lattiana, eikä puoltanut sen esittämistä, mutta ei toisaalta halunnut sitä kieltääkään. Muutostyöt jatkuivat. Taiteellisen neuvoston kokouksissa käsiteltiin myös nimeä. Stanislavskin mielestä paras oli Peret Danson lopun edellä, koska Stanislavski sanoi, kaikki nimet, joissa on sana valkoinen, aiheuttavat näytelmän kiirtämisen.
Olkaa hyvä, ei suostunut. Näytelmän nimeksi tuli Niiturvin nyh, turvinien päivät ja surkuihin pieniä vartijan palkkakaarti. Ja piti myös poistaa yksi nimi, jonka haltijasta oli tullut epähenkilö, Trotski. 17. syyskuuta 26 suljettua kenraaliharjoitusta tuli katsomaan ylimmän ohjelmistokomitean ja poliittisen valistusneuvoston jäseniä. Yläparvilta kuului tihetyksiä ja ohjelmistokomitean jäsen Blum, josta lisää myöhemmin, ihmetteli sitaatti: miten on mahdollista, että katsoessani sitä mustaviiksistä upseeria mielessäni kävi jotain sympatian tapaista? Sitaatti päättyy. Mustaviiksinen upseeri oli 25-vuotias Nikolai Hmeljov, joka näytteli Alekseina. Muutenkin taiteellisen teatterin nuoret ottivat paikkansa parasvaloissa. Kenraaliharjoituksen jälkeen pidetyssä kokouksessa päätettiin, että näytelmä ei saa esityslupaa. Se oli Stanislavskille shokki. Minä näen näytelmän ideologiset puutteet, mutta ne ovat korjattavissa. Mikäli tuo päätös pysyy, lähden teatterista. Hän otti ulkoisesti tietoisen riskin. Taiteellisen teatterin asema oli vaakalaudalla. Se oli jämähtynyt vallankumousta edeltävään aikaan Manja Tätinen ja Vanja Enoineen. Tekstimuutoksia piti siis jatkaa. Bulgakov muun muassa yhdisteli henkilöitä niin, että loppujen lopuksi romaanista ei jäänyt jäljelle paljon mitään. Ulkoa tullut paine ei kuitenkaan hellittänyt. Lokakuun 5.26 näytelmä sallittiin, tosin vain vuodeksi ja ainoastaan taiteellisen teatterin ohjelmistoon. Se oli yleisömenestys. Sen sijaan lehdistö suhtautui Turbineihin vihamielisesti. OGBUn agentti raportoi, miten sitaatti: epämääräisen näköisiä herroja seisoskelee teatterin lähellä ja myy lippuja kolminkertaiseen hintaan. Lisäksi lähipatojen valokuvaamien ikkunoissa on kuvia näytelmästä ja kansa tukkii jalkakäytävät. Sitaatti päättyy. Näytelmä sijoittuu Kiovaan tai oikeastaan kaupunkiin isolla koolla vuosien 1918-19 aikana. Se kuvaa sivistyneistä perheen lapsia, jotka ovat joutuneet enemmän tai vähemmän sattumalta valkoisten joukkoon. Ensin Saksan armeijaosastot hylkäävät Hetmanin, siis kasakkapäällikkö Skoropadskin joukot. Skoropadski vetäytyy atamani Petri Juuran laumantieltä. Petri Juuri joutuu pakenemaan puna-armeijaa. Bulgakov kertoi kokeneensa 10 vallanvaihdosta Kiovassa vuosien 18-19 välisenä aikana, jotkut puhuvat 15. Näytelmässä Talberg, joka lähtee saksalaisten mukaan, sanoo: Eurooppa tarvitsee Hetmanin Ukrainaa turvavyöhykkeeksi bolshevististä Venäjää vastaan. Positiiviseksi sankariksi nouseva ja surmansa saava Aleksei Turbin sanoo: nyt vastassamme on pahempaa kuin sota tai saksalaiset, bolshevikit. Saksalaiset eivät meitä auta. Olen nähnyt, miten heistä on tullut kahvila-armeija. Petri Juran lauma tulee. Heitä vastassa niillä on 100 kadettia ja 120 lukiolaista, jotka pitelevät kitäriä kuin lapiota. Sitaatti päättyy. Näytelmän lopussa ulkoa alkaa kuulua voimistuva kansainvälinen. Nuori Nikolka sanoo juhlallisesti: hyvät herrat, tämä ilta on uuden historiallisen näytelmän prologi. Kapteeni Stojinski, kenelle prologi, kenelle epilogi? Kansainvälinen ei ollut teatterin mieleen, mutta varmuus oli paras. Ei auttanut, latistuvaa loppuakin pidettiin vastaavalla kuvauksena. Se leimasi lopullisesti Bulgakovin ja hänen tuotantonsa valkoiseksi. Myöhemmin, paljon myöhemmin, myös niin sanottu kakkosversio, joka on täydellinen näytelmä ja kantaa vielä nimeä Valkokaarti, on päässyt näyttämölle. Näytelmä tarjosi Bulgakovia ja taiteellista teatteria vastustaville herkullista puhutavaa. Näytelmää vastaan hyökkäsivät myös Bulgakovin kollegat, muiden muassa Vladimir Lekovski. Hänen sivalluksensa Bulgakovia kohtaan eivät estäneet miehiä pelaamasta yhdessä biljardia. Raivokkaasta kritiikistä huolimatta sekä kamariteatterin johtaja Aleksandr Tajirov että Vsevolod Meyerhold ilasivat Bulgakovista näytelmän. Meyerholdin tapa tiedä teatteria ei puhunut Bulgakoviin. Hän tappoi Meyerholdin kohtalon katmonat novellissa, kuten kuulimme, sen luvussa Moskovan kesäkuussa 1928. Mutta Bulgakovilla oli muita kiireitä. Jo 1925 Vaihtankov-teatteri, silloin vielä Vaihtankovin studioteatteristatus tuli hieman myöhemmin, pyysi näytelmään. Bulgakov kirjoitti aihetta pieneen komediaan. Neuvostoliiton uusi talouspolitiikka, NEP, tarjosi runsaasti materiaalia pikkurikollisten ja miksei isompienkin kuvaamiseen. Aihekin oli periaatteessa valmis. Bulgakovin toinen
maailma oli Bortilan Zörskan ja kertoi, että Krasnijan gazetan mukaan milisi oli paljastanut peliluolan, joka toimii Zoja Burjanskaja nimisen naisen Ombelimon yhteydessä. Oliko Ombelimon ja peliluolan haltija Burjanskaja vai oliko kysymys muotiateljeeksi naamioidusta oopiumiluolasta, jossa tutustuivat Sergei ja Semi ja Aisadora Duncan ja jossa jo vuonna 1920 edellisessä ratsiassa jäivät kiinni niin ja Semin kuin Anatoli Malenko? Mun kakkoni näytelmässä Zoyan sukunimi on Betts. Lainaan tässä teatteriramaanin Sergei Maksudovia, joka luulessaan ehti hänen näytelmänsä mustaa lunta, näin koskaan paras valoja, muistelee suomennus on Isa Adrianin. Sitaatti. Niinpä minusta esimerkiksi tuntui, että alhaalla oli oopiumiluola ja vähitellen alkoi muotoutua jotakin, joka sekavissa ajatuksissani myytiin kolmanniksi näytökseksi. Nimenomaan siniarmaata savua, nainen, jolla oli epäsäännölliset kasvot, joku savun myrkyttävä frakkiniekka, jota kohti hiipi dinosilmäinen ja keltakasvoinen mies terävä suomalainen puukko kädessään. Veitsen isku, verivirta, houretta kuten näette, roskaa. Minne voisi viedä näytelmän, jonka kolmas näytös on tällainen? Sitaatti päättyy. Zoikin apartira, Zoikan asunto, näytelmän kolmannessa näytöksessä tapahtuu paljon romaanissa kuvattu. Samaan aikaan taiteellisessa teatterissa jatkuivat valkokartin muutostyöt. Vahtangov-teatteri otti Zoyan asunnon riemulla vastaan, kuten taiteellinen teatteri Valkokaarti, mutta sitten alkoivat vaikeudet. Bulgakov luki nopeasti valmistuneen näytelmän teatterilaisen 11. tammikuuta 1926. Siis tapana oli, että tekijä itse luki koko näytelmän ja esitti kaikkia henkilöitä. Bulgakov oli siinä kulma erityisen hyvä. Huhtikuun 26. oli ensimmäinen yleisökerraali. Katsokien joukossa oli lähinnä silmää tekeviä. Kuten arvata saattaa, näytelmä ei esitetyssä muodossa ole kerrannut. Löydettiin uskomattoman suuria muutoksia. Kun samaan aikaan Turkinien päivien muutostyöt jatkuivat, oli Bulgakovin maalia täynnä. Lisäksi alkuvuonna 1926 Kavaliteatteri tilasi Bulgakovilta Bagrodin Ostrov Purpurasaari-nimisen näytelmän, joka perustui vuonna 1924 ilmestyneeseen Pakinaan. Palaamme siihen pian. Bulgakovilla oli siis raskas työrupiamme edessä. Hän lähti maalle vaimonsa kanssa ja yritti tehdä työtä. Ohjaaja Popille Vastankov-teatteriin hän kirjoitteli pitkiä kirjeitä, valitteli uupumustaan ja päänsärkyjään. Te olette ohjaaja, hän kirjoitti erässä kirjeessä. Teidän tehtävänne on keksiä, miten nelinäytöksinen näytelmä muuttuu kolminäytöksiseksi. Bulgakov osallistui tiiviisti harjoituksiin, myös taiteellisessa teatterissa, ja kannatti kaikenlaista improvisaatiota lisäten ne tekstiin. Ja valmiiksi oli mietitty äänimaisema, ja siihen lisäsi oman osansa pianoon soittanut Aleksandr Kaslovski, joka näytteli entistä aatelismiestä Avarjanenoja. Erässä Avarjanenojen repliikki kuvastaa hyvin sitä, millaisia henkilöitä lavalla mielestä. Repliikkissä oli raitiovaunussa, ajettiin eläintaran ohi ja näin plakaatin, näytteillä entinen kana. Minua asia kiinnosti niin paljon, että jäin pois kyydistä ja kysyin vahtimestarilta, mikä se kana nyt on. Kukko, vastaava. Selvisi, että joku näistä rosvoista, joku kommunistiprofessori, oli tehnyt jotain iljettävää kanaparalle, josta sitten oli tullut kukko. Pääni meni sekaisin, kuten arvata saattaa. Jatkoin matkaa ja mieleeni välähti, että entinen tiikeri on nykyään tultavasti norsu. Yhtä painajista. Replikki välttää. Nelinäytöksiksi tarkoitettu näytelmä on kolminäytöksinen. Alkuperäinen on tietojen mukaan Vaktantot-teatterin arkistossa. Kun toisessa näytöksessä muotiateljeeksi ja kolmannessa sitten ilotilauksiin muutettuun Zoyan asuntoon tuodaan Karl Marxin kuva, ei voi välttää ajatukselta, että paremmin juonen kulkua kuvaisi Groucho Marx. Näytelmässä on vauhdikasta dialogia, lahjontaa, kuumeita, kaksi kiinalaista, jotka puhuvat käsittämätöntä venäjää, ja mistä toinen tappaa rikkaan nekmiehen juuri kolmannessa näytöksessä. Zoyan asunnossa ei ole positiivisia henkilöitä. Jokainen haluaa päästä pois Neuvostoliitosta keinoja kaihtamatta. Mannekiinan esiintyvät naiset ovat valmiita myymään itseään. Jopa pidättämään tulleet rikosketsivät ovat, jos nyt eivät lahjoittavissa, niin sanoisinko hengiltään köykäisiä. Kirjaimellisesti päälle liimattu on ohjelmitse tuleva repliikki, jossa kerrotaan tappajan apureineen jääneen kiinni. Siinä suurin ongelma on se, että kolmeen näytöksen supistetussa näytössä saumat näkyvät. Bulgakovin seuraava näytelmä oli Moskovan kamariteatterissa esitetty Bagrodin Ostrov Purpurasaari. Jo se, että näytelmä tilattiin, oli pienoinen ihme.
Kamariteatteri tunnettiin esteettistä nautintoa tarjoavana, kuten kuulimme, myös operettien esittävänä porfiilisena teatterina. Vallankahvassa olleet haukkuivat operetit, katsoivat joululla seuraavan ja haukkuivat taas. Tosin Bulgakovin ja teatterin välisessä sopimuksessa on lauseke, sitaatti, mikäli johtokunta ei syystä tai toisesta voi ottaa purppurasarta ohjelmistoon, sitoutuu M.A. Bulgakov ilman eri korvausta tarjoamaan vaihtoehdoksi uuden näytelmän, joka perustuu kohtalokkaat Munatnovilin aiheisiin. Sitaatti päättyy. Purppurasaaren prologi ja epilogi tapahtuvat teatterissa. Nyt Bulgakov sai antaa takaisin monelle häntä ainakin henkisesti ruoskimielinen. Purppurasaari on Vasili Dymakatskin valtavan lahjakkuuden Puolan rintamalla päähän haavoittuneen idiootin näytelmä, jonka henkilöt ovat joko Jules Vernen teosten tai Rudyard Kiplingin viidakkokirjan mukaan nimettynä. Prologissa on tärkeintä saada edes kenraaliharjoitus esitetyksi teatterien ohjelmistosta päättävälle Saddam Kitchille, joka on huomenna lähdössä lomalle, joka kirjailija joutuu näyttelemään. Järjestäjämme Telkin joutuu paitsi hoitamaan harjoituksen kulkua, näyttelemään sekä Passepartouta että puhuvaa papukaijaa. Orkesteri seuraa valtavasti tapahtumia ja soittaa milloin Manseljees ja milloin myrskyisesti Listin toista rapsodiaa. Näytelmä seuraa kohtuullisen tarkasti pakinan juonta, mutta siitä on siilattu pois suorat viittaukset Venäjän tapahtumiin 1917-22. Sillä ei kuitenkaan huijattu ketään. Eksoottista saarta hallitsevat valkomurjaanit. He soittavat hunajoisia kantasaarelaisia. Lordi Glenarvanin lailla Duncan löytää saaren. Tehdään sopimus saaren rikkauksista. Vastalahjaksi eurooppalaiset kapitalistit antavat valkoisille lasihelmiä, sardiinipurkkeja ja ennen kaikkea tulikientä. Kapitalistien lähdettyä saaren tulikuri purkautuu ja kuningas Zizi Busi saa surmansa. Punarahat aloittavat kapinan. Elon jääneet valkomurjaanit pakenevat Eurooppaan Lordin luo, jossa varsinkin murjaanikaartia kohdellaan huonosti. Me Telkien papukaijana käyttää niin roisia kieltä, että Jennan Ivan Filovic, teatterin johtaja siis, joka näyttelee Lordia kuinka ollakaan, joutuu hetkeksi irrottautumaan roolistaan ja ojentamaan alaistaan. Osa lähteneistä päättää palata saarelle, vaikka siellä on pohjinut ruttu. Potkut saanut leikin sisäkkö Betsi lähtee mukaan. Punanahat suostuvat ottamaan entisen riistäjät joukkoonsa. Kun Lordi seurueinen ja merimiehinen ilmestyy taas, on saaren puolustus yhtenäinen ja riistäjät ja ryövärit joutuvat lähtemään pois tyhjikäsin. Teatteriin tulee Savalukic, joka pannaan istumaan ensin laivaan ja myöhemmin kuolleen kuninkaan vasta valtaistuimille. Harjoitus loppuu ja Savalukic ilmoittaa, että näytelmä kielletään. Se on vastavallankumouksellinen, koska englantilaiset merimiehet jäävät orjuuteen, kuten kuulimme. Sama kuin nopeasti loppu muutetaan. Duncanin miehistö paiskaa riistäjät yli laidan ja palaa saarelle juhlimaan vallankumouksen voittoa. Myös papukajan roolinsa täysin eläytynyt Metelkin rääkkyy kommunistisia iskulauseita. Tämä kelpaa Savalukicille. Gennadi Panfilovic käskee lippukassojen olla avoinna 12 tuntia. Tänään, huomenna, joka päivä, nyt, aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Kuten kaksi edellistäkin näytelmää, myös Purppurasaari oli yleisömenestys, mikä se ehti olla. Teatteri halusi myös katsoa sensoreiden huumorintajua. Savalukicia esittänyt näyttelijä oli maskeerattu näyttämään ohjelmistokomitean teatterijaoston johtajalta Toveri Blumilta. Ohjelmistokomitea nosti jätkän, mutta ei siitä syystä. Purppurasaari on häväistyskirjoitus vallankumousta vastaan. Bulgakov vastasi, pamfletti ei ole häväistyskirjoitus, eikä ohjelmistokomitea ole vallankumous. Kahden komedian jälkeen Bulgakov siirtyi kuvaamaan valkoimmigranttien kohtaloita näytelmässä Beck Pako. Tosin tekijä itse kiisti asian. Hän ilmoitti, ettei tuntenut emigranttielämää. No sehän oli totta, ei tuntenut ainakaan henkilökohtaisesti. Ajatus oli syntynyt 1926, mutta työ alkoi vasta vuoden kuluttua. Siinä on tiettävästi käytetty valkokenraali Slashovin muistelmateosta Krim 1920, mutta myös Lyubov Zelskajan emigraatio. Hän teki ensimmäisen miehensä kanssa saman raskaan matkan Krimille Konstantinopoliin, sieltä Pariisiin, hetkeksi Berliiniin ja sitten kotiin Neuvostoliitolle. Esittävä teatteri olisi ollut taiteellinen teatteri. Sanon olisi ollut, koska näytelmän kohtalo oli onneton. Ehkä sekä Bulgakov että teatteri luulivat Turbinien päivien yleisömenestyksen toistumaan. Piti hän Pavel Markov Turbinien päiviä uutena lokkina.
Neuvostoyhteiskunnassa alkoi kuitenkin ruumiinkiristely. Ohjelmistoneuvoston kokouksessa 16. toukokuuta 1928 on merkintä pyydettävä Bulgaria tekemään muutoksia ohjelmistokomitean kieltävään pakoon. Vuosien 1928 ja 1929 aikana Bulgaria ja taiteellinen teatteri tekevät kaikkensa, että pako saataisiin näyttämölle, mutta turhaa. Itse Maxim Gorki tuli pelastavana myrskylintuna Kaprilta ja sai harjoitukset jatkumaan, mutta välittömästi hänen lähdettyään harjoitukset lopetettiin taas. Kirjassa Naša teatralna ja politika, meidän teatteripolitiikkamme, on seuraavanlaista tekstiä, sitaatti. Oireellista on senkin, että tämä teatteri, siis taiteellinen teatteri, kamppaili jääräpäisesti saadakseen Bulgakovin palo-ohjelmistonsa. Se on Turbinien päivien toinen painos, jota siirretään nyt huonommin kuin ensimmäistä 3 vuotta sitten. Tämä ei ole sattunut. Se on poliittinen linja, mutta ei meidän linjamme. Sitaatti päättyy. Pako on ehkä Bulgakovin paras 20-luvun näytelmä. Hän kuljettaa taitavasti henkilöitään Krimiltä Konstantinopoliin sieltä Pariisiin, josta osa palaa Konstantinopoliin ja osa ties minne. Jännittävintä teatterintekijän mielestä on se, että näytelmä on jaettu paitsi 4 näytöksiin, myös 8 uneen. Mikä herkkupala lavastukselle, valoille ja äänelle. Vuoden 1986 versiossa pako tuntuu epätaloudelliselta. Ajatelkaa nyt 30 henkilöhahmoa ja runsaasti avustajia. Näytelmää vihattiin, vaikka sitä vasta harjoiteltiin. Valkoiset esitettiin aivan liian myönteisinä ja sankarillisina. Tammikuussa 1929 paon harjoitukset lopetettiin. Samana vuonna poistettiin kaikki Bulgakovin näytelmät kaikista teattereista. Paon vaiheista tehtiin elokuvaa vuonna 1970. Siinä on vaivallisia näyttelijöitä, mutta yli 3-tuntinen pysähtyneisyys. Haluan lopuksi loikata 30-luvun. Loppuvuonna 30 Bulgakovin otti yhteyttä Leningradin punaisen teatterin dramaturgi Jekaterina Shremetjeva. Kesäkuussa 1931 Bulgakov saattoi kirjoittaa kollegalleen Vikentiville Saajeville sitaatti ja kaiken keskelle ihme Leningradista. Minulta on tilattu näytelmä. Ja mikä aihe? Sitaatti päättyy. Aihe oli tuleva sota. Näytelmä on Adam ja Eva, Adam ja Eva. Ja 2 motosta selviää, miksi hän ei saanut esityslupaa. Ensimmäinen on kirjasta Taistelukaasut, kenties Bulgakovin oma keksintö, joka kuuluu kaasun ja vaarattomina pitäneiden uskaliikkojen osalla on ollut aina sama, kuolema. Toinen motto, joka on Markiisovin kellarista löytämästä tuntemattomasta kirjasta, kuuluu: en minä koskaan enää tuhoa kaikkea, mikä elää niin kuin nyt olen tehnyt. Ja jatkuu kylväminen ja korjaaminen maan päällä iankaikkisesti. Vaikka jälkimmäistä on hieman muutettu, on se tietenkin ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Hyvä syy sanoa kirjaa tuntemattomaksi. Oliko Bulgakov näkijä? Leningradissa vedettiin nimittäin syyskuussa 1934 laaja ilmahälytysharjoitus nimenomaan kemiallisen hyökkäyksen varalta. Insinööri Adam Krasovski ja Eva Vojkevich ovat rekisteröineet avioliittonsa. Eva ei tunnu onnelliselta. Adamin asuinkaveri, hävittäjälentäjä Daragan, on myös rakastanut Evaan, mutta kunnon kommunistina onnittelee vasta liittyjä. Äkkiä ikkunasta ahtautuu sisään akateemikko Jefrosimov, jota jahtaa porvareita ihaava Zahar Markiisov. Huligaani karkotetaan ja akateemikko sanoo, sitaatti, valitan vain sitä, ettei neuvostohallitus ollut näkemässä, millaisesta ihmismateriaalista se aikoo rakentaa luokattoman yhteiskunnan. Sitaatti päättyy. Jefrosimovilla on valokuvauskoneen näköinen laite rinnallaan. Daragan epäilee akateemikkoa vakoojaksi, varsinkin kun tämä ei muista edes kotiosoitetta. Daragan saa puhelun ja poistuu. Naapurissa asuvan kirjailijan Ponchikin, jota viedään, hän valtuuttaa pitämään silmällä professoria. Ponchik on tulossa kertomaan suurin kirjallisen uutisen, hänen romaaninsa julkaista. Hän lukee mielellään käsikirjoitustaan. Sitaatti. Punaiset viheliöt. Romaani. Ensimmäinen luku. Siellä, missä ennen maata kyntivät ruhtinaspaa ja tiiskin maapolijien kelmiät kasvot, kirmaavat nyt kolhoosityttöjen punaiset posket. Hei vaan ja vaan, eiksi pientareilla. Sitaatti päättyy. Käytin tätä sovittaessani Bulgakovin vainajaa muistiinpanoja eli teatterilamaan ja radioteatterille noin 25 vuotta sitten. Käsitellään myös tulevaa sotaa. Se on kaasusota, koska on olemassa aurinkokaasu, joka ei haise mitään. Ei sinapilta, ei mantelilta. Se vain tappaa. Ja sota on mahdollinen,
koska kapitalistinen maailma vihaa kommunistista ja painoista. Jeffrey Siegel paljastaa todellisen luontonsa. Adamin sanottua, että Neuvostoliitolla on puolellaan mahtava aate, on Jeffrey Siegel sitä mieltä, että vastapuolisen on sama omasta aatteesta. Häntä pelottaa maailmanmeno. Sitaatti. Ja nuoret tytöt, kulkevat ase kolalla ikkunani alla ja laulaa, kivääni, hei, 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 porvareita sääli, ei. Adam, onko teillä jotain tuolta laulua vastaan? Jeffrey Siegel, minä olen kadulla laulamista vastaan. Sitaatti päättyy. Käsikirjoituksessa repliikki jatkuu, koska laulun jälkeen tulee tappelu. Jeffrey Siegel kuvaa kojeillaan läsnäolijoita. Laitteesta lähtee uskallottoman kirkas säde. Laite ei ole kamera, vaan kaasujen neutraloija. Kun nimetön vihollinen iskee, ainoastaan ne, joita säde on koskettanut, jäävät henkiin. Ikkunalla oli kiimennyt markiiso, tosin menettää toisen jalkansa. Darwinin paikalle pyytämät hyvin ystävälliset ja kaikki tietävät tulleet yksi ja kaksi, heidän työpaikkansa jää arvailujen varaan. Psykologin tavainnuttava Klavia Petrauna sekä kotiapulainen Anja kuolevat kaasuun. Kaikkialla on hiljaista ja Leningradin valtaa pimeys. Myöhemmin elonjääneet tutkivat tavarataloa, jolle on ikkunan läpi syöksynyt raittiohaun. Kuljettaja on kuollut. Kaikki asiakkaat ja myyjät ovat kuolleet. Vihollista vastaan näyttänyt Daragan tekee pakkolaskun ja löytää sokeana tiensä tavarataloon, mutta jopa silloin sädessä hänet kuntoon. Muuten Leningradissa ei ole ainuttakaan elävää ihmistä. Yksinäinen Ponchiknipa vielä ilmoittaa taivaisiin olevansa uskovainen luita ja ytimiä myöten ja avustaneensa Jumalan kieltäjä mies Bornik-lehteä salanimellä ja kevytmielisyyttä. Varmuuden vuoksi hän kuitenkin kysyy yläpimoista, sitaatti, pyhä Jumalan äiti, eikä sinulla ole mitään kolmosia vastaan. Kun musiikat raatoivat ennen erillään, niin nyt ne raatavat yhdessä. Mitä pahaa siinä on hyvä luoja selittää, eivät ne siihen kuole, sitaatti päättyy. Kolmannessa näytöksessä metsään on pystytetty sekalaisesta tavarasta tehty tehtyttä. Daragan saa remontoiduksen lentokoneen ja lähtee katsomaan, onko missään elämää. Jeffrey Siegel luovuttaa keksintönsä, mutta on puhunut laboratoriossaan olleen myrkkykaasu. Daragan puhujaa uhkaa Jeffrey Siegelia pistoolilla. Te pasifisti, te vihollisfasisti. Jeffrey Siegel ilmoittaa tyynesti, että hän on yhtä lailla välinpitämätön niin fasismia kuin kommunismiakin kohtaan. Loppujen lopuksi kiihtynyt Daragan ja häntä puolustanut Adam saadaan tauttumaan. Darganin paluuta odotettaessa ei ole rakastunut Jeffrey Siegeliin ja he muuttavat kahdestaan toiseen teltaan. Ponchiknipa vielä ja Markiisal keskustelevat tulevaisuudesta. Ponchikin mielestä lännessä on elämää. Sitaatti, maailmassa on kaksi mahtia, dollari ja kirjallisuus. Sitaatti päättyy. Markiisa on alkanut kirjoittaa romaania, jonka toinen luku alkaa sanoilla Eeva, Eeva elisi pientareilla. Siihen se myös päättyy. Daragan saapuu toivon jo kadottua mukanaan kansainvälinen lentojoukko. Maailma palaa ennalleen. Vaikka Jeffrey Siegel pitäisi teloittaa, hänet armahtaa. Näytelmän viimeinen repliikki Daraganin mene, pääsihteeri odottaa sinua, on Bulgakovin toiveajattelua. Hän ei tavannut Stalinia. Mutta muuten Adami Eva on henkilökohtainen, koska siinä kuvataan Bulgakovin ja hänen viimeisen vaimonsa Jelena Sergejevan suhteen alla. Jelena Sergejevan silloinen aviomies kenraali Shklovski todella uhkasi Bulgakovia aseella, jos tämä ei luopuisi suhteesta. Hän ei luopunut ja kenraalikin rauhoittui. Myös sokean Daraganin repliikki, en näe koskaan maailmaa, on profeetallinen. Bulgakov näki vain äiti Venäjän, joka muuttui hänen eläessään Neuvostoliitoksi. Jeffrey Siegelissa on paljon Bulgakovin piirteitä, muun muassa se, että molemmat olivat näytelmän kirjoittamisen aikaa 40-vuotiaita, kumpaakin vaivaa hermon ytkähtely ja äkillinen tuttavaisuus. Skeptisestä suhtautumisesta puolueen politiikkaan ei kannata puhuakaan. Kenraaliluutnantti Shklovski on lainannut ominaisuuksia niin Adamille kuin Daraganille. Siellä se ei tee näytelmää esitetty. Punainen teatteri luopui siitä, samoin tekstin tilannut Vahtankovin teatteri. Se pelasi varmat päällä ja kutsui lukutilaisuuteen Neuvostoliiton ilmavoimien varakomentajan toveri Aleksinsi. Hän ilmoitti, että näytelmää ei voida esittää, koska sitaatti, sen kuluessa Leningrad tuhoutuu, sitaatti päättyy. Se oli tekosyy. Oikeastaan kaupunki ei tuhoudu, vaan 2 miljoonaa kaupunkilaista, kuten neutronipommin iskussa ikään. Vaikka edistykselliset voimat voittavat fasistit, tekijä pihkittelee aatetta runsaasti. Myös alustavasti tekstin tilannut Bakun työväisteatteri ilmoitti jättävänsä hankkeen sikseen.
Adam ja Eva -näytelmää niin tietääkseni ole esitetty. Tosin tietoni päättyvät vuoteen 2011. 30-luku oli onneton Nurmijärvelle. Ainoastaan puolesta sieluista tehty sovitus pääsi näyttämällä paavatin runneltuna ja mun jäädä meni 7 kertaa. Nurmijärvelin 20-luku oli varsinaista vuoristorataa. Harvat näytelmät saivat sellaiset yleisömäärät liikkeelle kuin Nurmijärvelin. Luultavasti ei pelkästään ideologinen ärtymys, vaan sikka kateus sai näytelmäkirjailija Vladimir Bilgrad-Tsertkovskin kirjoittamaan Stalinille vuonna 1929. Miksi Bulgakovin näytelmiä esitetään niin paljon? Ehkä tähän kanteluun vaikutti sekin, että Bulgakov oli napannut Purppurasaari näytelmänsä Bilgrad-Tsertkovskin hieroilun ja rooli vasempaan näytelmästä sekä papukaijan että maailmanalan kuvaukset. Bulgakov sanoi olevansa satiirikko. Se näkyy varsinkin komedioissa. Ja oli yksi syistä, joiden vuoksi hän joutui puolustautumaan käsittämättömän vihamielisiä hyökkäyksiä vastaan. Sanotaan, että valta on kuin tuli, joka menee liian lähellä, saattaa kärjentyä. Joka kulkee liian kauas, on vaarassa jäätyä. Bulgakovia paheni. Hän oli vapaata riistaa ja ampumiseen saatiin käyttää isoja tykkiä. Näytelmien aiheet saattavat olla vanhentuneita, mutta teatterin taju, yleensä monipuoliset henkilöhahmot, ja ennen kaikkea posketon kielenkäyttö tekivät niistä riemukkaita lukukokemuksia. Tosin Adam ja Eva olisi tällaisena toisena paikassa ajankohtainen, jos katsoo maailmaa pessimistin silmin. Pako esitettiin 1957 Volgogradin Gorki-teatterissa, Purppurasaari 1988 Saratovin Karl Marx-teatterissa, Zojan asunnosta on tehty myös jonkinlaista sovitusta, ja Bulgakovin tuhka on varmasti pöristyt haudassa Novodevitsyn hautausmaalla. Mutta tiedämme, että häntä ei teloitettu. Hänestä ei tullut leiritomua. Häntä tuhottiin pikkuhiljaa, osittain siksi, koska hänkin oli Stalinin jono. Bulgakovin suomennettuja näytelmiä ovat Ivana Julma, Ivan Pashilevich, Salaliitto, Kavalaset, Tushmelin, Molière ja lainahöyhelet Polonni Jourdain, joka perustuu Molièren näytelmään Porvari aatelismiehen. Cervantesin Don Quijoten sovitusta on myös esitetty. Kiitoksia. No niin, Jukka. Sä oot ollut täällä vaikka kuinka monta kertaa, mihin sä menet. Teidän molemmat pyydetään päinvastoin sekä sinut että Marja tänne lavalla, että voitte vastata siis yleisön erilaisiin kysymyksiin, joita yleisön joukossa toivottavasti on herännyt runsain mitoin. Eli olkaa hyvä. Ja seuraamme sihteeri Ilina Vesikko on ystävällisesti luvannut kuljettaa mikrofonia sinne, missä sitä tarvitaan. Eli kysymyksiä, olkaa hyvä. Kysymys varsinkin Jukka Voutilaiselle, miksei molemmille. Oletteko nähneet Bulgakovin näytelmiä, vai onko nämä nyt teille lukudraamoja olleet? Naiset, ensin Maria vastaa ensin. Mä oon nähnyt Turbinien päivät Moskovassa varmaan 2008-luvulla. Ja kyllä se silloin vähän vaikutti. Se oli mun mielestä vanhan pyörittämistä, että ei ollut uutta tulkintaa siitä. Olisin hirveästi haluaisin nähdä hyvän esityksen, mutta en varmaan muuta. Ja Suomessa en ole. Joo, en valitettavasti minäkään silloin, kun minä opiskelin siellä, niin niitä ei mennyt silloin. Sovituksia meni ja kävin katsomassa, kun Anatoli Jefos ajatteli
mun datorin kuolleisille poliittisille niin alkuperäistä nimellä Pieni, Darola. Mutta minä valitan minäläisen. Mä kysyisin, että kun olette tutustuneet niin kuitenkin niin hyvin ja teatterin ammattilainenkin on paikalla, niin voisiko niitä nyt esittää Suomessa? Siis olisiko haluaisitte, että joku niistä esittäisi täällä ja mitkä olisi sellaisia? Sopisiko ne, olisiko yleisöllä ymmärrystä niille tällä hetkellä? Sovittiin, että minä sanon ensin. Ne on kyllä hirvittävän pitkälti, siis ne ovat sitä aikaa, ne ovat sitä 20-lukua, ne ovat sitä 30-lukua. Mä tykkään hirveästi tästä Puskin näytelmästä henkilökohtaisesti. Enkä pelkästään sen takia, että siinä ei ole Puskinia ollenkaan, vaikka niin on Puskin. Mutta se on äärimmäisen hyvä näytelmä. Siis, kun Bulgakovin näytelmät yleensäkin ne on tällä hetkellä varsinkin ne on klassikkoja. Ja sitten se, että ne aikakausi, mitä siitä saa 2000-luvun suomalainen yleisö. Tämä Aatari ja Eeva toisaalta kiinnostaa siihen, että pitäisi tehdä hirvittävästi töitä, että saisi tämän totaalisten tuhon paikkaan. Mutta en mä oikein siis... Niin, siis hänen näytelmiään ei mun mielestä... Mä oon nähnyt paljon siis netistä näitä Zojan asuntoja. Ja ne on kyllä ollut ihan hirvittävä. Ei ole mitään tekemistä sen varsinaisen näytelmän kanssa. Sinun vastauksesi sen mielenkiintoisen ristiriidan, että ne sinun mielestäsi niin ovat kovasti aikaansa sidottuja, mutta sitten ne toisaalta kuitenkin ovat klassikkoja. Voitko hiukan niin avata tätä, kuten Saarnamiin sanoi? Se, että ne täytyy jakaa sillä tavalla, että se on se, joita meillä ei ole. Sitten meillä on nämä 20-luvun just Purpurasaari, Lojan asunto, miksei Turvinien päiväkin, tai tämä Valkokaarti. Adam ja Eeva, kuten sanoin, sillä olisi jonkinlaisia mahdollisia runsaan ruuttauksen jälkeen. Ja sen takia tämä Puskin olisi semmoinen, joka ehkä saattaisi kiinnostaa jollakin tavalla. Mutta siinäkin on sitten taas se ongelma, että kun siinä pitäisi sitten tietää, että kuka oli Rukovski ja kuka oli Benckendorf ja siis venäjän historiasta pitäisi tietää. Älä sievistele suomalaisen yleisön, pitää tietää myös kuka oli Puskin. Ehkä se saataisiin pikkuhiljaa, mutta luotan siihen, että käytännön teatterin kestely vielä tällaista pikkuhiljaa. Ensi vuonna ehdottomasti. Lisää kysymyksiä. Entä muuta Voutilaisille, vallan teatterin miehelle sillä tavalla. Entä pakko? Mä otan pikkusen. Siis mä kuuntelin eilen ja tänään Svoboda radiota, joka kertoi hyvin seikkaperäisesti tästä Nemtsovin 2 vuotta nyt sitten tapahtuen murhan yhteydessä järjestetystä muistomarssista. Ja sitten tänään vielä kuuntelin. Ja minä en ole enää vuosikymmeniä asunut siellä, mutta nimenomaan Nemtsovin murhan jälkeen hyvin. Siis muuttu ulkomaille kiihtyi taas. Ja periaatteessa tilannehan maassa on uskomattoman kriittinen. Ja pakko sitten. Venäjältähän muutti, emigroitui silloin vallankumouksen jälkeen iso määrä ihmisiä. Ja heidän kohtalonsa ulkomailla, Bulgakovin näytelmässäkin, niin eihän se nyt ollut ruusuista. Monet aatelissyntyisetkin olivat esimerkiksi Pariisissa taksinkuljettajina, ravintoloissa,
siis ulosheittäjinä ja niin edelleen. Varmaan sitten voisi saada ajankohtaisen tietyllä tavalla, mutta tämä nyt on vaan mun oletus. Ilman muuta sinänsä ja siis se, että jos ajattelee näitä aaltoja, että vaankumouksen jälkeen tämä lauma, joka lähti alkavasta Neuvostoliitosta, ja sitten taas nämä 60-luvulla tulleet, länteen tulleet, lähinnä en halua olla antisemiittisiä, mutta kuitenkin enimmäkseen juutalaisia, niin joku sanoi minulle, siis joku venäläinen, että siinä oli se ero, että vuonna 1819 Pariisissa tosiaankin saattoi taksinkuljettajana olla entinen ruhtinas, mutta hän puhui ranskaa ja tunsi Pariisin, kun tässä nämä 60-luvulla muuttaneet, paineet, lähteneet, miten ikinä. He eivät tienneet mistään mitään, koska kaikki kanssakäynti ulkomaalaisten kanssa oli enemmän tai vähemmän rajattu. Että mä en välttämättä, mä kiehtoo siis paossa se, että siinä on se, tämä uni, nämä unet. Ja semmoisia näyttämökuvia esimerkiksi Krimillä just ennen kuin sieltä lähti valkoisia, kun siellä on siis, yleensä kaikki tapahtuu yöllä paossa. Ja siellä on siis himmeiden valonheittimien valaisema Krimin ratapiha, jonka lennätin ylväisiin on irtetty ihmisiä. Mutta siitä ei sanota mitään muuta kuin, että säkkejä roikkuu lennätin ylväisiin. Jos ajatellaan sitä, että se on ikään kuin uni, ajatellaan semmoista, no joo, minä en sitä ohjaa, mutta kenties on, mutta siis se on aivan totta. Mutta että siihenkin pitäisi tehdä niin älyttömän paljon. Ehkä ei tekevät sen itse. No niin, lisää kysymyksiä. Mä olisin kysynyt näistä parista filmatisoinnista, mitä Neuvostoliiton aikana tehtiin. Muun muassa tämä Pako. Että mikä teidän käsitystä, kuinka hyvin se, kun olette perehtyneet siihen alkuperäiseen, että kuinka hyvin se vastaa sitä. Ja toinen oli sitten tämä Ivan Vasilievits Minia et Professio, joka tulee semmoisena hauskana, että onko se niin kuin muunnelma tästä alkuperäisestä vai kuinka, mikä on teidän käsityksenä? Mutta joo, sit on pitkä käsitys, mä näin sen paon, jotenkin se oli niin kuin, se oli jotenkin niin kuin, se oli hirveän jotenkin kaunis elokuva, mutta ei kauhean mielestä, ettei jäänyt semmoista niin kuin vahvaa dramaattista. Kuitenkin kuinka tekstissä on. Ivan Vasilievitsistä mä itse tykkään kauheasti. Mä aina nautinutkin porossa siitä. Mutta ehkä ei ihan, no joo. Mitä nyt saa Ivan Vasilievitsistä? Joka vaihtaa ammattia. Jos on sitten tämä siirtyminen. Joo. Nykypäivästä ja 1970. Mutta Ivan Vasilievitsistä. Siis mä en ole oikein tykännyt yhdestäkään, siis Venäjän aikana on tehty muun muassa tämä Kohtalokkaat munat, joka on rikospoliisin asia. Ja sitten Koiran sydän, joka menee niin kuin sillä tavalla rimaan yli. Tämä Ivan Vasilievits, niin siinä on mun mielestä se Leonid Gaidain ongelma, joka yleensä harrastaa just tämmöisiä trikkejä. Siinä on hirveästi nopeutettua kuvaa ja siellä niin kuin, siitä puuttuu se särmä, joka siinä näytelmässä on. Kaikesta huolimatta. Vaikka siis se, että Ivan Vasilievits, siis Ivana Julma, koska sitä on yritetty Suomessakin sanomaan häntä näin, niin tämä Blaženstva, eli autuus, joka on Ivana Julman alkuperäinen oikein, siitä sai syvän tekemään. Siitä sai syvän tulevaisuuden. Siis lievin muutoksi, koska ei taksita muuta noin.
tähän ihan vaan peräkäneiksi, niin siis tuo valvokaartista tai tukinien päivistä, kun palautettiin meidän nyt käytetään, niin on tietääkseni tehty ainakin kaksi tämmöistä istuttua minisarjaa televisiolle, siis toinen neuvostoaikana oli nyt 70-luvulla ja toinen taitaa olla 20-luvun puolella, vai miten se on, en ole kumpakaan nähnyt kokonaan, molemmista olen nähnyt väläyksiä ja vaikuttavat kuitenkin siis niin kuin sillä lailla huolellisesti tehtyitä, että niissä on hyvät näyttelijät ja noin, mutta että kokonaisuudesta en osaa mitään sanoa, onko jompikumpi teistä nähnyt niitä? Pätkiä siitä vanhasta. Jos ei ole, niin kiitämme illan esiintyjiä ja kiitämme yleisöä vapaasta vuorosta.